Ympäristönsuojelussa on kysymys puhtaammasta hengitysilmasta, puhtaammasta juomavedestä ja paremmista uimavesistä, kasveista ja eläimistä. Ja samalla siinä on kysymys meidän kaikkien terveydestä ja tulevaisuudesta. EU suojelee ympäristöä hyvin monella tavalla ja tätä varten EU sekä tekee omia päätöksiä, säätää EU-lakeja, mutta myöskin toimii kansainvälisesti. Koko ihmiskunnan tulevaisuudellehan kaikkein suurin uhka on ilmastonmuutos. Ja se on erittäin iso osa EUn kansainvälistä työtä ympäristön suojelemiseksi. EU päätti jo 90-luvulla, että tavoitteenamme on hillitä ilmastonmuutosta siten, että maapalloa ei päästetä lämpenemään yli 2 asteella verrattuna siihen, mitä oli ennen teollisuuden aikaa. Tämän ja monet muut EUn tavoitteista ovat vuosien varrella hyväksyneet monet muutkin maat, ja viime vuonna YK:n ilmastokokouksessa Meksikon Cancunissa tämä hyväksyttiin koko YK:n yhteiseksi tavoitteeksi. Koko kansainvälistä ilmastonsuojelua ei olisi ilman EUta, joka on vetänyt vankkureita. EU lupasi Kioton sopimuksessa 14 vuotta sitten vähentää Euroopan omia päästöjä 8% verrattuna vuoden 1990 tasoon vuosien 2008–2012 keskiarvoon mennessä. Tämän tavoitteen EU on toteuttamassa ja samalla se näyttää koko maailmalle esimerkkiä siitä, että talouden kehittyminen on mahdollista samalla kun päästöt pidetään kurissa ja päästöjä jopa alennetaan. Tällä hetkellä neuvotellaan siitä, missä tahdissa maailma vähentää päästöjä vuosiin 2020 ja 2050 mennessä. Ilmaston tutkijat sanovat, että koko maapallolla päästöjä pitäisi vähentää vuosisadan puoliväliin mennessä ainakin puolella, jotta vaarallinen ilmastonmuutos kyettäisiin estämään. No, on monia muitakin asioita. Yksi iso kokonaisuus on kemikaaleja koskeva lainsäädäntö. Meidän jokapäiväisissä kulutustavaroissammehan on teollisia kemikaaleja, teollisesti valmistettuja kemikaaleja. Niitä on esimerkiksi vaatteissa, leluissa, lakanoissa, meikeissä, huonekaluissa. Niitä kerta kaikkiaan ihminen ei voi välttää. 5 vuotta sitten EU:ssa säädettiin hyvin iso ja kansainvälisesti merkittävä kemikaalilainsäädäntöuudistus, joka velvoittaa teollisuuden selvittämään käytössä olevien kemikaalien vaikutukset meidän terveyteemme ja ympäristöön. Vaarallisimmiksi esimerkiksi syöpää ja hedelmättömyyttä aiheuttaviksi osoittautuvien kemikaalien käyttö joko kielletään tai sitten niiden käyttöön tarvitaan erityinen lupa. Tämä tulee ajan myötä tekemään jokapäiväisistä kulutustavaroistamme terveydellemme turvallisempia, tulee vähentämään esimerkiksi allergioiden ja ihottomien määrää ja toivottavasti myös vakavampien tautien määrää. Hengitysilmaamme EUn toimet ovat puhdistaneet monipuolisella tavalla. Talvisin Suomenkin kaupungeissa näkyy siinä, että lumi pysyy valkoisena paljon pitempään kuin joitakin kymmeniä vuosia sitten, se, että kaupunki-ilma on puhdistunut. Tätä EU on tehnyt säätämällä päästörajoja esimerkiksi tehtaan piipuista tuleville saasteille ja myöskin jatkuvasti tiukentamalla autojen pakokaasujen myötä hengitysilmaamme tulevien saasteiden rajoja. Eläinsuojelu on tietysti tärkeä osa ympäristön suojelua ja siinäkin on kovin monta asiaa, mutta mainitsen yhden. EU on jo monta vuotta sitten kosmetiikkadirektiivin uudistuksissa määrännyt kosmetiikan eläinkokeet kiellettäviksi.
Osittain tämä kosmetiikan eläinkoekielto on astunut jo voimaan ja parin vuoden päästä vuonna 2013 astuu sitten voimaan niiden viimeistenkin vielä sallittujen eläinkokeiden kielto. Sen jälkeen ei EU:ssa enää saa myydä kosmetiikkaa, jonka ainesosat on testattu eläinkokeilla näiden määräaikojen jälkeen. Ympäristönsuojelu on tärkeä asia, meidän jokaisen terveydelle ja tulevaisuudelle tärkeä asia. Siitä huolimatta hyvin monet näistä EU:n ympäristölaeista ovat kiisteltyjä, koska kuten on ihan ymmärrettävää, teollisuuden alat, jotka ovat omaksuneet tietyn toimintatavan, eivät aina ole niin innostuneita muuttamaan toimintatapojaan. Esimerkiksi aina kun autojen päästönormeja ollaan tiukentamassa, autoteollisuus käynnistää voimakkaan lobbauskampanjan, jotta se voisi jarruttaa tai vesittää näitä uusia päästörajoja. Samoin kemian teollisuus on hyvin näyttävillä ja laajoilla lobbauskampanjoilla toiminut kemikaalilainsäädännön lieventämiseksi. Myöskin ilmastonsuojelua koskevat lait, esimerkiksi hiilidioksidin päästökauppa, jolla tehtaiden ja voimalaitosten savupiipuista tupruavan hiilidioksidin päästöt on tehty maksullisiksi. Myöskin tähän on kohdistunut erittäin voimakas lobbaus. Eli toisin sanoen kaikki tämä ympäristönsuojelu, mistä nyt puhuin, se tapahtuu vain silloin, jos on päättäjien keskuudessa riittävän suuri enemmistö viemään näitä uudistuksia läpi, näitä uudistuksia, jotka ovat meidän jokaisen terveydelle ja tulevaisuudelle tärkeitä.